Center. Numero 23, Lauri! Lauri! Elämä! Elo, ja sillä kestää kiittää. Elo. Kyllä kestää kiittää. А ей что спустя полгода? Ja jos ei kaikki tiedä, niin mä kerron 90-luvulla muistan yhdessäkin pelissä, Viton Divisioona pelissä 3 pistettä teiltä, niin heittävä takamuus on seisoitin perässä. Ja peliä tekevä. Mutta enemmän pumpopi pelaaja. No niin, meillä se kysyä vahvuuksia. Pumpoppia meillä vaikka pistää. Ehdottomasti. Ja mitä joukkohenkilöä merkitsee? Joukkoja, kohta nähdään, että niin mitään. Joo, olisi hienoa olla Susienin punainen maskotti. Päivänä. Mutta joukkuehenki on siis, sehän on nyt lapsille tiedot varsin henkissä. Yksilölaji on hieno ja menkää myös joukkuelajia harrastaa, sillä ne, jos jotkut niin kehittää ja antaa teille paljon ystäviä ja kontakteja. Ne on kyllä herkullisia juttuja. Kaikki muistot on rikkaana ja rakkautta joukkuepeleissä. No sanoit, että sä oot Valkeakoskelta asti ponnistanut tänne Tampereelle. Nyt Tampere on koti, eikö näin? Joo, tää on totta kyllä. Miltä se tuntuu nyt saada kotikylään tällainen Eurobasket? Onhan ei voi pakko nauttia vaan näistä hetkistä näin liian äkkiä ohi. Siis onhan tää järkyttävän hieno asia. Vai mitä, eikö oo? Me ymmärtää ihan hyvin Tampereen muuten. No missä mä voin nähdä seuraavaksi? Mitä projekteja tai mikä show on sellainen? No, Mikko Töys nähdään lavalla. Jos sulle sopii, niin tässä vielä ainakin pari biisiä. Se käy. Joo, hyvä. Ja sitten tässä tulee syksyllä kaikenlaista keikkaa. Meillä on tällainen Let's Vitsegen viihdekonsepti, jolla tullaan sitten tekemään joulukonseptikiertueen. Niin tervetuloa vaan Tampere-taloonkin joskus sitten jouluna joulukiertueelle siellä muun muassa, niin kyllä muuallakin Suomeen. Paljon siis keikkailua tässä. Hyvä. Me voitais ottaa sellainen... Oli hieno, eikö mä yleisön kanssa meillä oli hieno hetki tässä. Oliko hieno? Me Artunkaan tunnetaan, me ollaan tänään tutustuttu, meillä synkkaa näin hyvin. Meillä menee hienosti. Pitäisikö meidän Artunkaan lähteä kaksin kiertueelle? Mitä te mieltä? Vähän enemmän tuli taputuksia, kun sitten meikä huomenna vaimon kanssa peliin. Niin. Tuu mun kanssa. Pääset meidän avekikselle. Tehdään yleensä sillä lailla, että sitten kun joukkue saapuu tänne, niin tervehditään heitä aina niin, että mä sanon etunimen ja te huudatte sukunimen. Vieressäni on Mikko Töyssy. Kokeillaan tätä. Mä huudan Mikko, te huudatte. Katso! Se lähti! Siinä ei ollut varmisti päällä. Se lähti heti. Kokeillaan nyt. Hyvä nyt. Mikko! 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 Anna
Mikko pala! Ai, olipa hieno, kiitoksia tästä. Pakko sanoa, että viimeis kun on noin lujaa mun nimeä huudettu, se oli armeijassa ja siinä oli ihan hirveä positiivinen kaiku silloin. Mutta tänään aistin toista. Onko bändi valmiina, jos otetaan seuraava kappale? Kysyn ennen kuin laitat päälle. On. Bändi on valmiina. Mulla on oma pieni bändi tuolla NF-kopissa seisoo. Kiitos Antti. Tää seuraava kappale, edellinen kappale kuultiin myös Tähdet ohjelmassa ja tää seuraava kappale myös sieltä tuttu osalle. Ja tänään tän illan jälkeen kaikille teille. Jos ei tän kappaleen jälkeen herää eloon, niin sitten milloinkaan. Elon elämää! Elon! Ja kyllä kestää kiittää! Elon elämää! Elon! Kyllä kestää kiittää! Elon elämää! Kyllä kestää kiittää! Elon elämää! Kyllä kestää kiittää! Kiitoksia! Jotenkin kuvittelin, että tässä kesän aikana peruskunto olisi noussut, mutta 2 kappaletta esittelen huomaan, että käynyt päinvastoin. Kerron tämän vain siksi, että tiedän, että siellä on kohtalotovereita, jotka tuntee samoin. Ei se mitään, syksy on vasta alussa, joten meillä on vielä tovi aikaa saada itsemme kuntoon. En tiedä mihin, mutta johonkin kuntoon. Siellä hallilla on raikonut yksi kappale, joka on hyvin perisuomainen kappale Kari Tapion levyttämä aikanaan. Niin ajattelin, että ennen kuin joukkue tulee sisään, niin otetaan pieni siivu siitä, minkälaista on olla suomalainen. Joukkueen epävirallinen maskotti poistuu ja katsotaan, tuleeko sieltä pikkasen metrin pidempiä kavereita tähän lavalle. Kiitos Mikko! Okei, koitetaan vielä uudestaan. Kiitos Mikko! Mikko! Hienoa. Siellä alkaa meidän päätähdet olemaan pikkuhiljaa valmiita haastattelua varten, mutta musta tuntuu, että meidän pitää vähän lämmitellä. Tästä poikki. Te huudatte susi. Te huudatte jengi. Eiks niin? Kokeillaan. Susi! Jengi! Susi! Jengi! Susi! Jengi! Mä näen muutama, joka ei huuda. Tää piti olla lämmittely. Hei! Meidän joukkue odottaa tuolla takana. Nyt pitää kuulua ääni sinne asti. Uudestaan! Susi! Jengi! Susi! Jengi! Susi! Jengi! Susi! Jengi! Mites tää lähtis? S! Perästään sama kirjain. S! U! O! M! I! S! U! O! M! I! S! U! O! M! I! Suomi! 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 Rakas! 6. pelaaja, Susijengi-fanit! Toivotetaan tervetulleeksi lavalle Pirkkalan oma poika, Tampereen Pyrinnön kasvatti, Pikku Miro, numero 1, Miro! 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 Hyvännässä Miro! Miro!
mestari El Branco Tirada. Hyvä yleisö. Numero 9, Sasu! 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 Käpylä kasvatti. Helsingin Navigan mies. Oman tiensä kulkija. Numero 13. Oliver! Oliver! Olli! Suoraan Itä-Helsingistä. Ei enempää eikä vähempää kuin Ranska. Ja Eurocupin mestari Susi Engin Garbage Man numero 18. Mikael! Jantunen! Mikke! Jantunen! Mikke! Jantunen! Hyvä se! Numero 19. Satakunnasta. Baby Huff. Euran Jordani. Hyvä yleisö! Elias! Valtonen! Kovempaa! Elias! Valtonen! Elias! Valtonen! Hyvä yleisö! Elias! Valtonen! Hyvä kuulet pelaa! Come on! Seuraavaksi donkkaava kokki Torin Vasara. Valkealan lahja Suomi Korikselle. Numero 20, Alexander! Maxi! Alexander! Maxi! Hyvinkään huudelta Suomi Kosovo Connection. Isojen pelien, isojen valojen ja isojen korien mies. Numero 21, Edun! Maksuni! Edun! Maksuni! Edun! Maksuni! Jyväskylästä. Isovaale. Utah Jazz. NBA All-Star. The Finisher. Numero 23, Lauri! Markkanen! Lauri! Markkanen! Lauri! Markkanen! Seuraavaksi näiden EM-kisojen nuori pelaaja, joka ei varmasti ole jäänyt keltään huomaamaan. Toisen polven koripalloilija. Beat Basketin kasvatti. Slim Jesus! Numero 24! Miikka! Muurinen! Miikka! Muurinen! Kovempaa! Miikka! Muurinen! Edessä Miikka Muurinen! Maisteri Richmondin yliopistosta Vartti Basketin mies. Puolustuksen lukko. Numero 30, Andre! Gustafsson! Andre! Gustafsson! Andre! Gustafsson! Andre! Gustafsson!
tähti. Sekoitus suomen ruotsalaisuutta ja Amerikan swaggeria. Slim J, numero 34, Jacob! Grandison! Kaikki mukaan, Jacob! Grandison! Vielä kerran, Jacob! Grandison! Lapuan tiisteijoelta maailmalle ponnistanut monivuotinen Euroopan veteraani, kenttäkenraali ja pelin rauhoittaja. Rakas veljeni, numero 35, Ilari! Seppälä! Ilari! Seppälä! Ilari! Seppälä! Suomi! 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 Annetaan vielä kerran raikuvat aplodit meidän oma Susijengi! Joukkuehan ei ole mitään ilman valmennusta ja taustoja. Hyvä yleisö, joukkueen päävalmentaja Karjalan poika Japanin ja Ranskan valloittaja Lassi! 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 You streaming on Facebook? YouTube. YouTube. Oh, I see. I'm on YouTube. YouTube. I'm doing on TikTok. TikTok. Okay. Yeah. That'd be great. Otetaan seuraavaksi loppuvalmennusjohto yhtä aikaa lavalle. Annetaan raikuvat aplodit Hanna Möttölä, Teppo Rannikko, Jonas Sarvo, Samuel Nieminen, Jani Parkkinen ja Kimmo Kulo. Seuraava ryhmä on ansainnut nimensä ja sitä kannetaan ylpeydellä. Loppuporukka, jota koko joukkue arvostaa. Tehdään niin, että joukkue huutaa. Ketä sieltä tulee? Siirrytään haastatteluihin ja otetaan muutamia pelaajia. Aloitetaan tietysti joukkueen kapteenista. Sasu Sali! Ei kuulunut vielä. Kiitos. Sasu, kapteenina kotikisoissa. Miltä se tuntuu? Hyvältä, totta kai. Meillä on ollut ihan mieletön fiilis ne ensimmäiset 3 peliä ja musta tuntuu, että niin joka pelissä on ollut vähän kovempi meno, että maanantaille isot panokset, niin toivottavasti silloin jatkuu sama meininki, eiks niin?
Mitä maanantaina on odotettavissa? Minkälainen joukkue tulee kapteenin johdattamana kentällä? No parempi kuin näissä 3 edellisessä, että katsotaan kenen poski on punaisena lämmittelyssä, niin sitten tiedättekin, että odottaa isoja tekoja ja sisuuntunut. Kerro vähän teidän tästä pre-game-rutiinista. Mitä siellä tapahtuu? Haluatko että näytetään tässä vai? Pieni herättely siinä ihan jokaiselle ja jokainen on valmis ottaa iskuja ja antaa. Millä se päätetään, että kuka sen ottaa sen iskun? Diktaattori kapteeni päättää. Kannattaa alla kapteenille kiva. Jolla on vielä ollut ihan, että tiedä. Miten joka kerta kun on tiukka paikka, niin yleensä Sasu saliin nousee esiin. Mistä sä kaivat aina sen viimeisen vaihteen silloin kun asioita pitää alkaa tapahtua? Ai kyllä tän vastaus menee Laurille palloon, Lauri tekee pari, mutta siis kyllä mä nyt sitten jos siihen tilanteeseen joutuu ja pääsee, niin hyvällä itseluottamuksella ja ehkä se Suomi-paita siinä tuo pienen lisän aina, että haluaa aina onnistua siinä. Kiitos Sasu saliin! Otetaan seuraavaksi Edon. Hyvällä Edon Matsuri! Niin kuin esittelyssäkin luki, niin isojen pelien ja isojen heittojen, isojen valojen mies. Senhän näkee, että sä nautit. Mitä kovempi paikka, mitä isompi areena, niin mitä tää porukka tuo sulle? No, sanotaan, että se tuo aika paljon. Että antaa sen, että uskaltaa vielä isommissa paikoissa ratkaista pelejä ja muuta. Ja iso turva ja tuki meille kaikille, ei vaan mulle, vaan koko jengille. Kiitos siitä. Miten sä kuvailisit näiden kisojen susijenkin? No, meillä on aika hyvä joukkue. Se näkyy kentällä ja kentän ulkopuolella. Me ollaan perhe ja ollaan monta vuotta monen pelaajan kanssa pelattu yhdessä, niin helppoa kemiat kohtaa. Hauskaa. Helppoa ja kiva. Ja hauska. Ja hauska. Mitä odotuksia sulla on seuraaviin otteluihin? No ei, isompia. Voittaa seuraava peli ja pelataan samalla tavalla ja parannetaan aikaisessa pelissä ja kohti Latviaa mennään. Toivottavasti fanit pitää vielä enempää ääntä ja tukee meitä vielä enemmän. Kiitos Eero! Kiitos! En malta olla käyttämättä tilaisuutta hyväksi. Tuli nimilista, mutta sieltä poimin itse omin kätösin oma veljeni. Mä oon varmaan se ihminen, joka on nähnyt ensimmäisen kerran sun heittämän palloa. Minkälainen matka Tiistejoen Meijeristä on ollut Euroopan kentillä? No on sieltä aika pitkä matka, mutta silloin sä olit mulla vielä vähän isompi ja vahvempi ja parempi koriksessa, mutta jossain vaiheessa se vähän kääntyi. Mutta sieltä sanotaan, että sä annoit hyvin isoveljestä koulutusta, niin se on valmistanut tähän ammattilaisuraan. Sä oot joukkueen kokenutta kaartia ja täällä näkyy, että on paljon junnuja paikalla, niin mikä on sun ohje ja neuvo heille, jotka tavoittelee pääsyä huipulle ja haluaa joskus kokea susijenkin painan päällä? Miten sinne päästään? Täytyy uskoa siihen ja unelmoida siitä ja totta kai ei se niinku itsestään tapahdu, että kyllä se vaatii valtavan määrän työtä, mutta se niinku usko siihen hommaan ja tavoitteet korkealle, niin sillä mennään. Sillä mennään. Myönnetä Ilari Seppälä! Vieressäni on susijengin päävalmentaja
Raikuvat aplodit, Lassi Tuomi! Se, mikä meille näkyy, on tietysti usein se työ, mitä pelaajat tekee kentällä, mutta miten paljon ja miten pitkää päivää valmentajat painaa duunia ennen näitä kisoja ja kisoja aikana? No, oma tehtävä on siinä mielessä helppo, että pitää niinku muistaa levätä ja olla virkeänä, mutta kyllä herrat tossa vieressä, saatikka nämä herrat, niin tekee aika pitkää päivää, ettei edes tiedä monen aamuyöstä aina nukkumaan menevät ja sitä kyllä onneksi pelaajat osaa arvostaa. Tämä on aika hektinen turnaus, mutta mun mielestä kaikille näille herroille voisi vielä kerran antaa kunnolla pelaa. Minkälainen tiimi sulla sun mielestä on kasassa? Kaikki. No sanotaanko, että sopiva ripaus vähän kaikenlaista. Sellainen, me ollaan kuitenkin kisoissa, täytyy tänään tsekata, ollaanko 4. nuori, mutta sieltä löytyy kokemusta. Ja se on erilaista kokemusta. Mutta sanoisin kuitenkin, että kun susista puhutaan, niin se hyvä juttu tähänkin turnaukseen ja oikeastaan tulevaisuuteen aika nälkäinen. Mikä on yksi ohje, mitä sä oot painottanut joukkueelle? Elä hetkessä. Ja se, että me saatais kokea se, että miltä tuntuu olla Lassi Tuovin alaisuudessa, niin anna vielä ohje 6. pelaajalle. No eilen kun mä niitä omia kavereita kattelin, niin niille mä tosiaan sanoin, että juokahan välillä vettä. Teille sanoin, että jatkakaa samaa mallia. Toivotaan tervetulleeksi haastattelupisteeseen Lauri Markkanen! Ei pää. Mä katsoin, että sä kattelit vähän kengän kärkeä. Se ei ole. Sä erotut tuolta rivistäkin, vaikka pitkiä on kavereita. Sä oot pelannut kotikisat aikaisemminkin. Mikä on suurin muutos siihen, että pelataan nyt Tampereella ja tällä porukalla ja vähän kokeneempana? Niin, vähän erilainen joukkue tietysti kasassa, vaan minä ja Sasu pelattiin silloin tästä porukasta ja ei siinä. Ihan yhtä hieno meininki on ollut täälläkin, vaikka eri kaupungissa on ollut. Sä oot haastattelujen vakiokasvu ja tuntuu, että sulta on varmaan kysytty kaikki mahdolliset kysymykset. Mutta tätä mä en ole varmaan kysytty. Sulta on nähty hienoja tuuletuksia nyt parketilla. Kerro vähän näistä. Mitäköhän noille vois kertoa? En tiedä mikä niistä on soveliasta. Tälleen yleensä edes. Ei, se on semmoista kavereiden keskeistä hauskanpitoa ja vähän koetaan keksiä uusia juttuja. Että vaikka siinä pelin tiimeilyksessä ei yleensä kerkeä tuulettaa, että on vähän muuta tekemistä, mutta jos tolleen tauoilla pystyy vähän hassuttaa. On siinä muutama hieno suorituksen jälkeen nähty kentälläkin. Ainakin tällainen frisbee-golf-tyylinen tuuletus. Ja sä tiedät, säkin oot katsoa. Missä on kori? Tossa näin. Joo, hei ja... Oi! Kaikki muistaa, kuinka omia esikuvia on katsottu aina ja sitten niiden tuuletuksia on matkittu, niin ei tota kannata toistaa. Tehdään vielä niin, että näytä ja te saatte kokeilla oikea-oppinen frisbee-golf. Eikö lähde? Mä voin koittaa. Lähteekö tälle? Ei osu. Ei.
Kattokaa peli nauhalle. Tai tallenteelle. Mä olin vanha, että mä katsotaan nauhalta. Tää kattoo tallenteelle. No sitten vielä viimeinen, niin kuin sanoin, että sulta on varmaan kaikki kysytty, mutta mitä sä itse haluaisit sanoa meidän faneille? Jatkakaa samaan malliin. Ollut ihan huikea meno peleissä ja yritän parantaa päivä päivältä, niin mä laitan teille haasteen, että laittakaa tekin vielä ääntä enemmän mökkiin. Koska ollaan Tampereella, totta kai me otetaan haastattelua Tampereen oma kasvatti Miro Leo! Kuinka siistiä on, että me ollaan nyt just tämän asian äärellä ja vielä Tampereella. Tosi siistiä. Ei mitään sen parempaa kuin pelaa kunnon hallissa. Siellä on hieno pelaaja, siellä on hieno tunnelma joka pelissä. Sä sanoit, että jossain haastattelussa luin, että arvasit, että kun tullaan Tampereelle, niin meno on huikea. Ajatteliko että se on näin huikea vai vieläkö me odotetaan jotain parempaa? Mihin Tampere pystyy? Kyllä mä tiedän, että Tampereella on vielä vähän annettavaa. Onks mä väärässä? Onks mä väärässä? Ei! No niin, kyllä tästä lähtee ääntä vielä paljon enemmän vielä peleissä. Täällä on varmasti tuttuja kasvoja ja sellaisia, jotka on nähnyt oikeastaan sun koko uran. Miten tärkeitä ne ihmiset on ollut sulle sun matkan varrella? Tosi tärkeää. Joka ihminen, joka on auttanut siinä, kuskannut pelimatkoille, ollut valmentamassa, on ollut buffetissa, tehnyt ruokaa, että nekin saa sieltä jotain syötävää. Pyynikin palloiluhallilla, saanut kyyteihin. Mä oon jäänyt sinne liian pitkäksi aikaa heittelee, kun äiti vähän hermostui ja jätit sinne, mutta ei siitä se enempää. Kotiin on aina päästy keinoin tai toisella. Iso kiitos siitä jokaiselle tamperelaiselle, joka on auttanut tässä matkassa. Nämä on muistoja, hetkiä ja tarinoita. Näitä on aivan mahtava elää yhdessä. Koko Suomi, Tampere ja Susijengi. Annetaan raikkoat aplodit Miro Leo ja Susijengi. Lähtitkö? Okei! Kun Metsällä Susijengi pelaa. Susijengi! Susijengi! Tarvitais vähän enemmän ääntä! Susijengi! Susijengi! Miika, tuu auttaa Miika! Susijengi! Kuuntele, me tarvittais tää, mä haluun käydä. Lähetään alusta! Tällä ei voi aloittaa keikkaa ikinä, se on ihan hiljaa. Tarvii vähän mukaan, että voi käsitä jotain! Susijengi te lauletti! Susijengi! Susijengi! Kun Metsällä on Susijengi te lauletti! Sana puhuu siihen, mut hän tiedä mitä tehdään. Susijengi täällä ja mä pidetään perään. Kaikki haluu lähteä menikin, mut me tehdään. Kelle pelin jälkeen, meillä on aina evää. Ikuistetaan tämä hetki. Otetaan joukkue tähän. Te hyvä yleisö taustalle. Muistakaa nostaa kädet ilmaan ja pitäkää mennä.
mitä me tehdään. Meillä on vaan yksi pieni juttu. Ihan lopussa me halutaan, että se tahti nopenee. Että se on nopeampaa. Kokeillaanko me? Noniin, ootteko te valmiit? Noniin. Kiitos kaikille omasta puolesta. Kiitos Tampereen kaupunki. Aivan mahtavaa oli nähdä teitä kaikkia. Huikea tapahtuma. Valitettavasti joukkueella ei ole aikaa nimmari tai selfie, jolle kaikki varmasti ymmärtää, että huomenna tärkeä matsi Suomi-Liettua ja me halutaan, että Susiengi hoitaa sen matsin himaa. Huomenna ottelu alkaa kello 20:30. Mikäli sulla ei ole lippuja, niin Fanzone näyttää myös sitten ottelu siinä hallikupeessa isolta screeniltä ja sinne on ilmainen sisäänpääsy. Tervetuloa Fanzonen. Ovet avautuvat kello 12 ja ne on myös sitten auki vielä ottelun päällä. Muistakaa levätä välillä. Huomenna mennään täysillä. Kiitos!
pystyä siirtämään sitä no nykyään sitten vanhemmat ei ole enää mukana matkassa. Esimerkiksi nykyään sitten omia lastenlaisia. Haluan ratkaisaa tämän sukupuolella kohdistuivan työn. Halutaan tuoda meillä asuilla myöskin niin hyvää fiilistä. Se, että meihin ei ole ikinä näiden 11 vuoden aikana liitetty mitään negatiivista uutisointia, ei minkäänlaista sotketta rikottaisi, ja sitten käyttäydyttäisi sillä lailla, että siitä voisi puhuttua, että Skoppa suoraan. Koska meidän bussi lähtee. Mistä se edes lähtee? Mitä mä en ota sitä pöytämään. Ja 4 000 kisajärjestäjälle me voitaisiin suuri valita. 4 000 kannalle se on valita. Ja ihan hyvin What's up? How are you doing? I'm good. Trevligt, trevligt. А ей что спустя полгода?
siihen puolet tunnista. Mihin sä oot tänne? Kyllä mä nyt vähän kävelen tuonne täältä. Ei kun niin. Me mentiin vaan tuonne sulta kun piti.
Mutta oli sille reikintä. Tuli huolella.